Suruviesti tuli meidän toimitukseen. Eklein Turussa siirtyi tuon ilmoihin Irma Viktorovna Salo, tietomies, tutkija, sanakirjeen luotija ja toimittaja vuodesta 1996 hien eli Suomessa, vain koko elämän ruoto Karjalan tietoakatemiassa, historian kielen ja kirjallisuuden instituutissa. Hien oli suuren venäläis-suomalaisen tai suomalais-venäläisen sanakirjan luotijana tai monien sanakirjojen toimittajana. Kevyellä Irma Viktorovna täytti 90 vuotta. Hän oli yksi ensimmäisistä, joihin tutustuin. Siellä on hyvin semmoinen tyylikäs nainen, joka puhui suomea hyvin paljon. Silloin laitoksella puhuttiin suomea jossain käytävillä, kun juotiin teetä ja niin poispäin. Hänen panoksensa tähän Karjalan tieteeseen ja kulttuuriin ja myöskin ilmeisesti suomen kielen opetukseen on hyvin suuri siinä mielessä, että hän on toimittanut suomalais-venäläisen sanakirjan yhdessä Veera Ollikaisen kanssa. Sitten hän on tehnyt kouluja varten sellaisen venäläis-suomalaisen sanakirjan, josta on otettu useampi painos. Ja lisäksi hän on työskennellyt myöskin karjalan kielen parissa, koska hän on yksi niistä, jotka toimitti Makarovin karjalan kielen sanakirjaa. Hän on väitellyt Itämeren suomalaisista jäljistä pomorien kielessä. Eli todellakin tällainen monipuolinen kielimiekka on ollut ja jäänyt tällaisena muistiimme.